tervettä! Nyt Lasse alkaa heittää munaa. Tai laittaa tollain. Tai laittaa habos huut. Tää on niin sliperi, oota. Mikä on se sliberi? Sliberi! No mä kuvan. Tää on sellainen niin... No, auttaako sä painat siihen? No, ei on näin tohon vaan. Ei tää auta, ei. Siis Mä yritän puristaa, kattokaa, Kattokaa, tässä on muna. Tämä on muna. Mä yritän puristaa. Kattokaa mitä on. Broidi, kattokaa miten helppoa tää on puristaa. Tää oli... Ei oo helppoa puristaa. Hei! Chatti, kattokaa mitä mä ostettiin. Joo! Haluatko laittaa tonne? Laita sä katon. Laita sä eka. Eikö katsotaan mitä tapahtuu. Laita purista. Oota mä puristan. Saanko mä puristaa? Okay. Ei. No mitäs sit? No. Chatti! Toi koko munaattu. Ei chatti. Kaada se pois. Kattokaa chatti. Kova. Laita se tonne puskaa. Hievoli nyt tulee sorseella. Laita puskaa. Missä toinen muna? Se on mun taskussa. Voin mä heittää se ylös? Ei. Heitetään se ylös. Ei! Kaikki kuva mention. Meni harri. Ei. Nyt Tiedätkö mitä tehdään? Heitetään se vaikka tähän. Katsotaan mitä tapahtuu kun Vini heittää. Ei tapahtu mitään. Heität se sillä ylös. Aivan täysin ylös sillä. Ei, en mä tiedä vielä. Kova. Tämä muna plus ruuga. Pojat. Laitetaan semmonen hooli. Tai laitetaan tämmönen pieni kuoppa. Ja sitten purataan tolla siihen munaa. Joo. Oota. Tää on joku kuoppa, oottakaa. Ei, chatti katsokaa. Ei, mä voin poraa kuoppa. Ja yritä poraa semmonen pieni kuoppa. Älä katsoa mua, se meni. No niin, tää ottaa kiinni. Se ei varmaan riitä. Missä se muna? Onko se sun taskus? Mä otan sen munan. Mitä? Älä pyöri. Raaka. Ai skupa. Mulla meni humalasti. Ja toi varmaan menee. Katsotaan. Chatti, katso. Katsotaan, mitä tapahtuu. Anna tämä. Ensimmäinen. Heitä se. Sä missä se? Anna mun heittää, Vedä, lähetä. Vittu. Se plompsahti. Tää plomas. Plomi, broidi. Mihin se? Kattokaa tota smäikää, broidi. Joo, kattokaa, tähän jäi tätä vitu. Hyi hele. Kato. Heitä se pois, että se menee pois. Hyi vittu. Nyt mä teen näin. Vittu. Otatko sä smäikää mun käsi? Ota smäikää mun käsi. Hyi jumaliste. No niin, chatti, kattokaa tää. Jos tehdään nyt samassa videossa, vaikka tommonen video, että kuvatte. Kiitos videosta ja pitää nyt lopettaa, mutta kiitos että katsoitte ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Niin mitä sä meinasit tossa?